Hyvää huomenta, rakkaat opiskelijat. Viime viikon testi oli hyvä. Kaikki opiskelijat läpäisivät. Paitsi Sara, sinä epäonnistuit. Muut, herra Kuntse huijasi minua. Se on eilisen lunta. Keskitytään seuraavaan projektiin. Sinun on opittava työskentelemään ryhmässä. Tämä on uskomattoman tärkeää tulevaisuutesi kannalta. Et voi ratkaista kaikkia ongelmia yksin. Siksi työskentelette nyt 2 hengen ryhmissä. Sinun on kuvattava video toisesta henkilöstä. Videon tarkoituksena on esitellä kumppanisi. Moritse ja Steve, työskentelet ryhmässä. Rakastan työskennellä kanssasi, Steve. Minikin rakastan työskennellä kanssasi, Moritz. Lisa, työskentelet Sarahin kanssa. Herra Kuntse, en halua työskennellä Sarahin kanssa. En minäkään halua työskennellä Lisan kanssa. En pidä niistä. Minäkään en pidä sinusta, Sara. Lopeta tappelu. Työskentelet yhdessä ryhmässä. Pidit siitä tai et. En usko, että meillä on vaihtoehtoja, Sara. Valitettavasti ei. Tavataan huomenna minun luokseni. Tehdään tämä mahdollisimman pian. Ei. Olimme kanssasi viimeksi. Tavataan huomenna koulun jälkeen. Ok, olen samaa mieltä. Hei Sara. Tervetuloa kotiimme. Hei herra Peters. Kiitos paljon kutsusta. Tule, olen tehnyt sinulle pannukakkuja. Kuinka herkullista. En saa koskaan syödä pannukakkuja kotona. Kiitos, isä. Vau, se maistuu todella herkulliselta. Isäni ei anna minun syödä sokeria. Isäni tekee parhaat pannukakut. Sara, minun täytyy tehdä sinusta video. Kerro lisää itsestäsi. Mitä teet vapaa-ajallasi? Opiskelen koulua varten. Eikö sinulla ole harrastuksia? Minulla ei ole aikaa siihen. Isäni sanoo, että tarvitsen hyviä arvosanoja. Mitä teet vapaa-ajallasi? Rakastan juencha. Joskus isäni ja minä katsomme elokuvaa yhdessä. Tai menemme ulos jäätelölle. Se kuulostaa todella hauskalta. Valitettavasti isälläni ei ole aikaa siihen. Hän on vain töissä. Entä edesai? Eitini asu amrakasa. Olen pahoillani siitä. Kiitos Lisa.
Minun täytyy pyytää sinulta anteeksi. Se, mitä tein, ei ollut reilua. Valehtelin saadakseni hyvän arvosanan. Et tee noin. Olen todella pahoillani, Lisa. Hyväksyn antiiksipintosi. Se, mitä tein, ei ollut myöskään mukavaa. Halusin kosta sanal. Mutta arvioin sinut väärin. Haluaisimmeko olla ystäviä? Se olisi hienoa. Hai Noah, tule sitten, kuvataan video nyt. Mitä Sara ei saa syödä kotona? A. Hedelmät. B. Liha. C. Sokeri. Kirjoita kommentti.